ei ollut pahemmin sanottavaa, että mihin istuu, että nuoremmat yleensä täällä etupäässä ja vanhemmat tuolla takapäässä, niin tota... Great place to showcase yourself. Great place for the team to take the f***ing step to the right direction. Se Patrik Puistola, Puistola laukaus ja maalin eteen! Niko Huuta! Pikku tuuri! Nobody's gonna die out there trying. Nobody. You still have 40-50% of your capacity left if you start feeling tired. Noni, noni! Lopeta! Muista tilata Liiga Läpimurto-kanava YouTubessa ja klikkaa ilmoitukset päälle, niin et missaa ainuttakaan jaksoa kauden aikana. Morning, boys. Morning. Okay. Everyone knows the schedule. Big boys week. Great opportunity on Liga-wise. We played two against IFK, one against Ilves. To continue to climb up in the standings. To get where we need to be, where we want to be and all that. Our third game in four nights. IFK fourth game in six nights. They played last Wednesday as well. A lot of they're missing people. We're not sure who's gonna play on their defense, but they had last couple games they had two forwards playing on defense. So they had only three or four defense on the lineup last few games. So we don't know what they have, what kind of lineup they have. It doesn't even matter. It's more about us. But we have nothing to say for it. All you have to be individually, your ice time is going to be anywhere from 10 minutes to 25 minutes, somewhere between in that window, every player who's in the lineup tonight. That's the minute you're going to play. So that's not a lot. It's easier for you guys than going into practice, going into Monday practice. I know that you'd rather play the game tonight than have our regular Monday practice, that the next game is Friday. So that way there's nothing safe for it. We need points. Huge game. It'll be a great night tonight. Game is almost sold out. You know, so it's gonna be good place to be tonight. Good place to be tonight. Let's focus on the morning skate. Do things right. Crispy passes. Get the legs going. Get the mind in the right place. Get energized. And the last thing what I want to say, everyone talks about the schedule and this and all that. Bottom line is that IFK could have changed this day. They could have say that, okay, we're not playing tonight. They didn't want to do that. So let's on their and get the top and move on to the next one. Let's go. Niko, you need to go towards the net. You need to almost like be on the screen, you know? Stuff like that. I know that there's gonna be time. Miss you. Niko teipit. Ranteeseen. Huomenta, Karppa. Hop! Tolpan kautta! Epäonnistunut, täydellinen! Veskat aina huutelee. Pist pien! Ei ollut reikää. Ei ollut. Hyvä Kosta! Vedä!
ja pleksit paukkuu. Kun ne heittää sakset ristiin pakit, niin sä meet laitaan, mä menen keskelle. Jos ne menee tolta puolelta, Jore tulee keskelle, sä meet laitaan. Mä puhun sulle. Ristiin, ristiin, ristiin! Yksi maali pitää saada. Ei, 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 ei. Terve! Terve! Pekka ja varmat hyvät naiset ja herrat. Tänään istussa ihan varmasti jo. Viime kerralla olisinkin pelannut oikealla lailla ensimmäiset maanantai-pelit. Tää pääsee kotikunnille Helsinkiin stadiin pelaamaan, niin se on ainakin itsellä hyvä fiilis, että pääsee sinne pelaamaan. Ja kuuluu, että aika paljon lippuja myyty, niin ihan varmasti saa hyvän meininkin sinne Helsingin halliin. Että ihan odottavin fiiliksin pääsee pelaamaan sinne. Let's go, let's go! Thank you. Stakot messi, stakot messi. Mutta kiviä täällä kassissa, niin paljon kaikkea. Tässä on meikän paikka. Aika edessä, mutta turvallinen paikka. Ei ollut pahemmin sanottavaa, että mihin istuu, että nuoremmat yleensä täällä etupäässä ja vanhemmat tuolla takapäässä, niin tässä näin, ja tai sitten tuossa yksi edessä on oistunut koko kauden, että ei tässä hirveästi valittamista ole, että olen nuori, niin voi jauhaa, niin ei ole mitään valittamista tässä paikassa. No tälleen lyhyellä pelimatkoilla niin yleensä musiikki ja ehkä pienet päikkärit, ja aika nopeasti menee nämä lyhyet pelimatkat, kun kuuntelee aika lailla musiikkia sen kaksi tai jotain podcastia, niin siinä se aika lailla matka menee. Jukurit pelaa kovalla tahdilla, NR-tahdilla, kuten päävalmentaja Olli Jokinen totesi. Miltä tahti tuntuu pelaajasta ja miten tähän pitää valmistautua? Muun muassa tästä seuraavassa upeaa tulokaskautta liigassa pelaava 19-vuotias Niko Huhtanen. No, itsellä oli jo viime kaudella sai pienen kokemuksen sieltä junnusarjasta, että meillä olisi ollut 2 tai 3 kertaa 4 pelin viikkoa, että varsinkin se 4. peli rupesi sitä ainakin välillä vähän painamaan ne 4. pelit, että hyvät huolto ja ruokaa, ehkä ne isommat tärkeät ja nesteet, jos pystyy juoda paljon vettä, niin kroppa pysyy mukana. Miltä se on tänään tuntunut, kun Red Bullin läpimurto on Mikkelistä lähtien seurannut sun tämän päivän meininkiä, niin häiritseekö kirkkaat valot ja minkälainen tämmöinen seuranta on ollut tähän pelipäivän lomaan? No ei se häiritse, että ihan kiva, että kaverit kuvaa siinä vieressä, että pystyy vähän järjyäkin heittämään siinä vieressä, että ei oo haitannut. Yksi haastattelu tossa purkissa. Okay. Couple things, guys. First contact gotta be hard that we can stop them right away. Once we stop them, second guy go there and help. And off we go. Stick is in the puck is in our stick. We go. They're not gonna be ready to defend. They're not gonna be ready to play this tempo, this speed. What we're gonna bring at them with our fucking speed, our mindset. What we're gonna bring on the table. They're gonna be in the box. Anytime now, the way the league are going right now, anytime you hook, anytime you go like this, anytime you crap, it's a penalty, the way it should be. So skill can take over this game, but you can still hit, you can still compete, you can still put the work in. So, hey, let's take what's ours. Let's go. Mitä upeinta maanantai-iltaa, rakkaat suomalaisen jääkiekon ystävät, ja tervetuloa suoraan Siimoon lähetykseen Helsinkiin. Itsenäisyyspäivän aattona Kaukalossa Helsingin IFK ja Mikkelin Jukurit. Tänään joukkueiden kauden ensimmäinen keskinäinen kohtaaminen. Viime kaudella voitot tässä parissa menivät tasan 2-2. Let's get a good start, boys. Let's go after this team. First 10, Fox team. Go after them. Go after these guys. And let's see.
how good they really are. Great place to showcase yourself. Great place for the team to take that in step to the right direction. Hey, any team can win two in a row. Three, you're streaking. Let's get it done. Sehän kaatui itteen. Kato video. Kattokaa video. Nice play. Mitä me tehdään? Haetaanko se, että äijä hakee pakin takaa? Kui suo kyydelpää tohon. Niin, mutta se meni vähän silleen, ettei siinä ollut mitään saamaa saada sitä kesken keskellä. Ylhäällä! Sick! Kauan kestää! Onko matematiikka toki tunnit jäänyt välistä? Oliko vaikea laskea kuuteen? Normaali. Normaali aloitus. Joo. Yksi tulee! Kustolan ei saa laukausta lähtemään. Nesseen. Vielä olisi aikaa parikymmentä sekuntia. Linus Nesseen. Patrik Puistola. Puistolan laukaus. Ja maali eteen! Niko Huotanen on tontissa. Pikku tuuri. Let's go, boys! Se on tämän kauden yhdeksäs maali. Kuudes maali ylivoimalla. Ne ei ole, jos tos ollut siinä, tullut maaleja. Voisi kun mä lukea paremmin sitä maskipeliä siinä. Siinä ylivoimasta maskipeliä, mutta toki tuntuu, että mä oon jotenkin vähän sivussa siinä. Voidaan katsoa videolta nyt. Joo. Kato se! Niko, eka erä pelattuna. Aika vaikea startti, pari alivoimaa, mutta sitten lähti vähän rullaamaan. Joo, oli aika vaikea startti. Että ei saatu ihan sillä starttia, mitä itse oltaisiin haluttu. Että mun mielestä 15 minuuttia pyörittiin aika lailla omissa, eikä saatu sellaista hyvää starttia. Mut saatiin toi tarvittava ylivoima ja päästiin naulaamaan sit siitä, että erikoistilanteet tulee aika isoksi näissä peleissä. Niin, aika useinhan se kuvio on ollut, että Juhis tekee peliä oikealla puolella, laittaa siitä sit aika usein poikittaisi syöttöä, mutta nyt sä olit jostain syystä siellä maali edes valmiina. Miksi näin? No joo, ollaan koetettu vähän eri kuvioita ja saada mikä toimii ja mikä ei, niin nyt on koetettu tällaista kuvioa ja saatiin takaisin heti maaliin, niin että katsotaan jatkuuko vai ei. No mitä tuolla erätä on niin kuin kopissa tapahtuu? Tulee sitten coachit yleensä jotain heittää tuohon erään alkuun vähän tärppiä toiseen erään vai miten se menee? Joo, coachit tulee yleensä tuossa kun on 8 minuuttia mennyt, niin sen jälkeen coachit tulee seuraava erään analyysit sanomaan. Eka erä meni Nikolla ihan hyvin, niin viedään katsoa, mitä tässä pelissä lopulta tapahtuu. This is not us, we're better than this. We have some players over here that looks like that we're playing the last game out of this stretch we have game coming up. This is a game number 3, you had a day off yesterday. You need to start moving your feet. There's no contacts, no taking the time and space away. We're just playing and protecting inside of the dot.
yes, we were successful that in the first period, but if we want to get something, to bring something home, we cannot continue that way. D, gotta be moving. Nobody's gonna die out there trying. Nobody. You still have 40-50% of your capacity left if you start feeling tired. So hey, let's elevate our game. Let's elevate our game. Let's win the second now. Win the second. Put back. Come on, your head. Kitiset siinä. Keskilu, keskilu! Kato noi kädet, kun se puskee tuolla käsillä. Sippa päätyy, sippa päätyy! Alivoimaisena ja sitten tulee Juhamatti Aaltonen alivoimainen! 2-0! 2-0 Juhamatti Aaltonen! Hyvä Juhi! Niko, lukemat 2-0. Joo, lukematon 2-0. Aika paljon erikoistilanteita, aika rikkonainen peli ainakin omasta mielestä. Ei ole paljon tullut 5-5, että itsellä on ainakin vähän vaikea peli. Et ei se osaa kunnon starttia vielä päälle, paljon erikoistilanteita, mutta ollaan tehty yksi hyvällä ja yksi haavella, että se on ihan hyvä prosentti. Tokan erän alussa oli pientä vääntöä nahinaa Melartin kanssa, niin mitä siinä tilanteessa tapahtui? No joo, taklasin en tiedä, osuiko jalka jotenkin siihen taakse, että en voi olla, koska kumminkin aika roteva kaveri, ettei välttämättä ihan munkaan taksauksesta liiku noin. Taisi jotain käydä, että sen jälkeen tuli vähän muistuttamaan, että älähän poika taklaa tolleen enää. Mä sanoin, että selvä, että antaa tulla vaan jos haluaa, että otetaan kaikki vastaan. Ekalla erällä oli kopi, ovi meni kiinni, niin pientä huutoa sieltä kuului. No joo, niin kuin sanoin, että ei ollut mikään paras startti meillä. Että katseltiin vähän, kun vastustaja kikkaili ja oli meidän päässä 10-15 minuuttia, että oli aika herätäkki. Että nyt mä veikkaan, tuli vähän parempi erää. Kohta se nähdään, mitä Olli on mieltä. Omasta mielestä ainakin oli parempi. Hey, little bit better. Now, we need to stay out of the penalty box and roll the lines. Continue to have a defensive mindset. Give them nothing. We need to break down this third period now for 4 or 5 minute periods. Next goal is huge, but we do not need to take any risks, any unnecessary plays. Play it safe, box deep, continue to play this way the way we've been going now, and bring this game home. Hyvä haku oli tohon. Oli hyvä haku. Hyvä diisolti. Torja on hyvä noin. Heads up! Noni. Lopeta. Hyvä yritys oli Konsta. Ei tartu tänään. Paitsi joo. Mene yli. Mailaviidakko. Lehmus viivassa virittää laukauksen. Siellä on maskia. Lehmus tuulettaa. IFK kaventaa. Ja tämä on ylivoimamaali. Ja nyt saadaan vielä jännityselementtiä pöytään. Kurkkonilla sisään. Otto Mäkinen ei saa sipaistua kiekkoa keskialueen puolelle. Siinä on ratkaisu makua. Siinä tulee tämän ottelun ratkaisu. Patrik Puistola 3-1. Let's go boys! I know all of us here, we understand that game like this, huge game coming up there, mentally very, very hard to get involved, be all in, being there, it's not easy. Super proud of you guys that we came here and we stole 3 points. Awesome job.